Hei rakkaat kuulijat! Tänään puhumme aiheesta, jonka moni tuntee. Tänään puhumme huonoista tavoista. Ja näytämme, miten voit puhua niistä suomeksi. Se on tosi hyvä aihe. Monilla on huonoja tapoja, mutta he eivät puhu niistä. Aivan. Huonot tavat ovat usein noloja. Ihminen ajattelee, tämä on vain minun ongelmani. Mutta se ei pidä paikkaansa. Jokaisella on tapoja, jotka eivät ole hyviä. Ja moni ei tiedä, miten niistä puhutaan suomeksi. Siksi tämä aihe sopii täydellisesti suomen opiskeluun. Opit uusia sanoja, uusia lauseita ja opit puhumaan omasta elämästäsi. Tänään opit suomea arkeasi varten. Ei vain kielioppia, vaan aitoa kieltä. Ehkä podcast auttaa sinua myös muuttamaan jotakin. Aivan. Kieli auttaa ymmärtämään asioita. Kun ymmärtää jotakin, sitä voi muuttaa. Kysymys teille. Onko sinulla huono tapa? Ehkä liikaa puhelinta, liian myöhään nukkumaan tai liian vähän liikuntaa. Moni tuijottaa illalla puhelintaan pitkään. Voit esimerkiksi sanoa, olen usein liian kauan puhelimella, tai nukun liian vähän. Tai syön usein epäterveellisesti. Nämä lauseet ovat hyvin yksinkertaisia, mutta tärkeitä. Kirjoita jokin lause kommentteihin. Näin harjoittelet suomea ja mietit itseäsi. Kerron lyhyesti itsestäni. Huono tapani oli pitkään puhelin. Illalla sängyssä luin vielä uutisia. Tiedän tunteen hyvin. Sitten nukuin huonosti. Seuraavana päivänä olin väsynyt ja keskittymiskyvytön. Mutta en tiennyt, miten puhua asiasta. Minulla oli sama ongelma. Ajattelin usein, huomenna muutan tämän. Aivan. Monet ajattelevat niin. Huomenna, ensi viikolla tai ensi vuonna. Tänään puhumme, miksi näin on ja miten voi ottaa pieniä askelia. Pienet askeleet ovat tärkeitä. Meidän suunnitelmamme tälle päivälle on yksinkertainen. Ensin puhumme siitä, mitä tavat ovat. Selitämme myös, miksi teemme asioita, jotka eivät tee hyvää. Samalla opit tärkeitä sanoja. Sen jälkeen puhumme, miten tapoja voi muuttaa. Näytämme sen hyvien Suomen opiskelutapojen kautta. Sen jälkeen annamme teille helppoja esimerkkejä arjesta. Ja lopuksi kysymme muutaman osallistavan kysymyksen. Aloitetaan ensimmäinen osa. Ensin puhumme siitä, mitä tavat ovat. Aihe on hyvin tärkeä, koska tavat vaikuttavat arkeemme paljon. Kyllä, moni ei mieti tapojaan paljon. He tekevät asioita vain automaattisesti. Aivan. Tapa on asia, jota tekee usein. Siitä ei enää ajattele. Se tapahtuu vain. Esimerkiksi joka aamu puhelimen katsominen tai myöhään valvominen. Tai aina syödä herkkuja, kun on väsynyt. Oikein. Nämä ovat tyypillisiä tapoja. Tärkeä sana on tapa. Tapa on jotain säännöllistä. Sitä tekee joka päivä tai hyvin usein. Eikä jokainen tapa ole huono. Aivan. On hyviä tapoja ja huonoja tapoja. Hyvä tapa tekee meille hyvää. Huono tapa ei tee hyvää. Esimerkiksi kävely on hyvä tapa. Kyllä. Tai oppia joka päivä vähän suomea. Se on myös hyvä tapa. Huono tapa on esimerkiksi liian vähäinen uni. Tai liikaa aikaa puhelimella. Aivan. Nyt puhumme, miksi teemme asioita, jotka eivät tee meille hyvää. Se on hyvin tärkeä kysymys. Niin, miksi teemme niin? Usein teemme asioita mukavuuden takia.
Mukavuus tarkoittaa, että jokin on helppoa. Esimerkiksi puhelimella pysyminen on helpompaa kuin laittaa puhelin pois ja nukkua. Tiedän sen hyvin. Minä myös. Toinen tärkeä sana on automaattinen. Monet tavat ovat automaattisia. Se tarkoittaa, ettemme enää ajattele. Sen huomaa joskus vasta myöhemmin. Aivan. Katso kelloa ja ajattelee. Oho, jo myöhä. Puhelin oli taas liian kauan esillä. Tämä tapahtuu monille. Kyllä. Toinen tärkeä sana on syy. Syy on aiheuttaja. Huonojen tapojen syy voi olla stressi. Kun on stressiä, tekee usein epäterveellisiä asioita. Aivan. Stressi on hyvin tärkeä sana. Stressi tarkoittaa, että tuntee painetta. On väsynyt tai hermostunut. Silloin tarttuu nopeammin herkkuihin tai puhelimeen. Oikein. Selitämme nyt toisen tärkeän sanan. Totutella. Jotakin totutella tarkoittaa, että opit sitä hitaasti, kunnes siitä tulee tapa. Esimerkiksi voi totutella kuuntelemaan suomea joka päivä. Hyvä esimerkki. Vastakohta on luopua jostakin tavasta. Se tarkoittaa huonon tavan lopettamista. Esimerkiksi opetella, ettei mene nukkumaan liian myöhään. Aivan. Nämä kaksi sanaa ovat hyvin tärkeitä. Totutella ja luopua. Minusta nämä sanat ovat tosi hyödyllisiä. Minustakin. Nyt puhumme tunteesta, jonka moni tuntee. Huono omatunto. Oi kyllä, tunnistan sen. Huono omatunto tarkoittaa, että tietää asian olevan huono, mutta tekee sen silti. Sen jälkeen olo tuntuu pahalta. Esimerkiksi liiallisen herkuttelun jälkeen. Aivan. Tai jos oli liikaa puhelimella. Silloin sanotaan, minulla on huono omatunto. Se on hyvin tärkeä lause. Kyllä. Nyt toinen tärkeä sana. Muuttaa. Muuttaa tarkoittaa, että tekee asian toisin. Monet haluavat muuttaa tapojaan. Aivan. He sanovat, haluan muuttaa tapojani. Tai haluan muuttaa jotain arjessani. Mutta se ei ole helppoa. Se on totta. Siksi on tärkeää ensin ymmärtää, mitä tavat ovat. Ilman ymmärrystä muutos on vaikeata. Pitää oppia tuntemaan itsensä paremmin. Nyt haluan puhua vain omista huonoista tavoistani. Se on minusta tärkeää, koska monilla on samanlaisia ongelmia. Kyllä, huonot tavat kuuluvat elämään. Yksi huono tapani oli pitkään mennä nukkumaan liian myöhään. Tiesin, ettei se tee hyvää, mutta tein niin silti. Monet tuntevat tämän. Iltaisin katsoin vielä sarjoja tai istuin kauan puhelimella. Sanoin itselleni vain 5 minuuttia, mutta minuutteja tuli aina lisää. Se käy nopeasti. Seuraavana aamuna olin väsynyt. Minulla oli vähän energiaa ja huono mieli. Silti tein illalla taas samaa. Se on tyypillinen kierre. Toinen huono tapani oli liian vähäinen liike. Istuin paljon ja tein vähän urheilua. Se on arjessa hyvin tavallista. Ajatelin usein, tänään ei ole aikaa. Tai huomenna aloitan. Mutta huomenna ei usein tullut. Niin kuulee usein. Puhelin oli myös iso huono tapani. Katsoin puhelinta usein ilman syytä. Ruokapöydässä, sängyssä tai matkalla. Monelle käy näin. Huomasin sen tekevän minut levottomaksi. Keskittymiskykyni heikkeni ja stressi kasvoi nopeasti.
Huonoilla tavoilla on usein seurauksia. Kyllä, mutta oli tärkeää ymmärtää, en ole ainoa. Huonot tavat eivät tee ihmisestä huonoa. Juuri niin. Ensimmäinen askel on olla rehellinen itselleen ja puhua siitä. Sitä teemme täällä. Seuraavassa osassa puhumme, miten pienillä askelilla voi muuttaa huonoja tapoja. Askel askeleelta. Aivan! Nyt puhumme siitä, miten huonoja tapoja voi muuttaa. Tämä on monille ihmisille vaikein osa. Kyllä, moni tietää, että jokin ei ole hyvä, mutta he eivät tiedä, miten aloittaa. Aivan. Tärkein asia ensin. Kaikkea ei tarvitse muuttaa kerralla. Suuret muutokset ovat usein liian raskaita. Olen kokenut sen itse. Siksi puhumme tänään pienistä askeleista. Pienet askeleet tarkoittavat, että muutat vain vähän, mutta säännöllisesti. Se tuntuu helpommalta. Aivan. Ensimmäinen tärkeä askel on havainnoida. Havainnoida tarkoittaa, että katsot tarkasti, mitä teet. Esimerkiksi, milloin katson puhelinta? Hyvä. Tai milloin menen nukkumaan liian myöhään? Kun tiedät tämän, ymmärrät tapasi paremmin. Huomasin, että huonot tapani tulevat usein illalla. Näin on monilla. Toinen askel on päättää. Päättää tarkoittaa, että teet tietoisesti pienen muutoksen. Ei täydellinen, vain hieman parempi. Aivan. Esimerkiksi, laitan puhelimen pois 10 minuuttia aiemmin. Tai menen tänään nukkumaan 5 minuuttia aiemmin. Se kuulostaa helpolta. Kyllä. Ja juuri se on tärkeää. Helppo ei tarkoita huonoa. Helppo tarkoittaa realistista. Realistinen on hyvä sana. Kyllä. Realistinen tarkoittaa, että jokin toimii oikeassa elämässä. Kolmas askel on toistaa. Toistaa tarkoittaa tehdä jotakin usein. Aivan. Uusi tapa syntyy toiston kautta. Kun teet jotain usein, siitä tulee vähitellen normaalia. Aluksi se tuntuu oudolta. Alussa se tuntuu oudolta. Uudet tavat tuntuvat usein hassuilta, varsinkin Suomen opiskelussa. Aivan. Monet sanovat, haluan oppia suomea, mutta minulla ei ole aikaa. Tai, olen liian väsynyt. Ne ovat aivan normaalit ajatukset. Minäkin ajattelin niin usein. Minä myös. Siksi on tärkeää nähdä Suomen opiskelu pienenä tapana, ei suurena projektina. Ei tarvitse opiskella tuntia joka päivä. Pienet asiat riittävät usein jo. Aivan. Erittäin hyvä tapa on kuunnella joka päivä vähän suomea. Vaikkapa podcast, video tai musiikkia suomeksi. Sen voi tehdä hyvin arjessa. Kyllä. Ruuanlaitossa, kävelyllä tai bussissa. Voit sanoa, kuuntelen joka päivä 10 minuuttia suomea. 10 minuuttia on mahdollista. Aivan. Mahdollista tarkoittaa, että sen voi tehdä helposti. Toinen hyvä tapa on lukeminen. Lukeminen tarkoittaa lyhyiden tekstien lukemista suomeksi. Esimerkiksi uutisia, lyhyitä tarinoita tai helppoja tekstejä. Aivan. Kaikkea ei tarvitse ymmärtää. Tärkeää on lukea säännöllisesti. Voit sanoa, luen joka päivä vähän suomea. Se poistaa painetta. Tosi tärkeää. Paine tekee oppimisesta vaikeata. Ilman painetta oppii paremmin. Toinen hyvä tapa on kirjoittaminen.
Kirjoittaminen auttoi minua paljon. Minullekin. Kirjoittaminen tarkoittaa omien lauseiden tekemistä. Esimerkiksi kirjoita joka päivä 1 lause päivästäsi. Se voi olla hyvin yksinkertainen lause. Aivan. Esimerkiksi tänään tein töitä. Tai tänään olin väsynyt. Tärkeää ei ole täydellisyys, vaan säännöllisyys. Säännöllisyys on tärkeä sana. Kyllä. Säännöllisyys tarkoittaa, että tekee jotakin usein ja toistuvasti. Mieluummin 5 minuuttia päivässä kuin tunti kerran viikossa. Huomasin tämän kielten opiskelussa. Toinen tärkeä asia on puhuminen. Monilla on pelko puhua. Kyllä, pelko virheistä. Aivan. Mutta puhuminen on todella tärkeä tapa. Voit puhua itsellesi tai lukea ääneen. Teen niin joskus kotona. Todella hyvä. Voit sanoa, puhun joka päivä muutaman lauseen suomea. Myös yksin harjoittelu lasketaan. Se on rauhoittavaa. Kyllä. Nyt tärkeä asia, huonot opiskelutavat. Monet opiskelevat vain, kun on motivaatiota. Motivaatiota ei ole joka päivä. Aivan. Siksi tapa on tärkeämpi kuin motivaatio. Tapa toimii myös ilman intoa. Se on tosi tärkeä ajatus. Kyllä. Esimerkiksi opiskelen joka päivä samaan aikaan. Vaikka ei huvita, opiskelen vähän. Vähän on parempi kuin ei mitään. Aivan. Ja vielä yksi tärkeä asia. Ole ystävällinen itsellesi. Se on monille vaikeata. Kyllä. Jos päivä ei suju, se on okei. Voit sanoa, tänään oli vaikeeta, huomenna jatkan. Se auttaa paljon. Nyt pieni harjoitus teille. Tosi hyvä. Ajattele Suomen opiskeluasi. Minkä pienen tavan voit aloittaa tänään? Esimerkiksi kuuntelen joka päivä 5 minuuttia suomea. Tai kirjoitan joka päivä 1 lauseen suomeksi. Tai puhun joka päivä ääneen suomea. Kirjoita tämä lause ylös tai sano se ääneen. Näin alkaa hyvä opiskelutapa. Askel askeleelta. Ja ilman painetta. Aivan. Ja näin Suomen opiskelu tulee osaksi arkeasi. Se on meidän tavoitteemme. Nyt puhumme yhdestä tärkeimmistä tavoista Suomen opiskelussa. Se on puhuminen. Moni luulee, että puhuminen on lahja. Mutta se ei pidä paikkaansa. Puhuminen on tapa, jonka voi oppia. Kyllä, se on minulle tosi tärkeää. Ennen ajattelin, olen vain huono puhumaan, mutta myöhemmin huomasin, minulla ei vain ollut puhetapaa. Aivan. Monilla on tapa kuunnella ja lukea, mutta ei puhua. Ymmärsin pitkään kaiken, mutta olin hiljaa. Hiljaisuus tuli tavakseni. Juuri siinä on ydin. Puhumattomuuskin on tapa. Ja jokaista tapaa voi muuttaa. Kun ymmärsin tämän, se oli minulle iso hetki. Sanoin itselleni, minun ei tarvitse puhua täydellisesti. Minun täytyy vain puhua säännöllisesti. Säännöllisesti on todella tärkeä sana. Kyllä, säännöllisesti tarkoittaa joka päivä tai hyvin usein, vaikka se olisi vain 1 lause. Aivan. Puhuminen toimii kuin hampaiden pesu. Alussa ajattelet sitä, myöhemmin teet sen automaattisesti. Se on hyvä vertaus. Etsin itselleni tietyn ajan. Puhuin joka päivä 2 minuuttia ääneen. 2 minuuttia riittää. Kyllä. Kuvailin päiväni, esimerkiksi teen nyt kahvia tai lähden kohta ulos.
Näin puhuminen muuttuu normaaliksi. Tasan näin. Sitten tapahtuu jotain tärkeää. Pelko pienenee. Minulla se oli juuri näin. Alussa sydän hakkasi aina, kun halusin puhua, mutta kun puhuin joka päivä vähän, siitä tuli normaalia. Pelko tulee usein, koska jokin on outoa. Outous tarkoittaa uutta. Kun tekee jotakin usein, siitä tulee tuttua. Ja tuttu on pelon vastakohta. Yhtäkkiä ei enää ajattele, voi ei, minun pitää puhua. Ajattelee vain, sanon nopeasti jotain. Aivan. Pelko pienenee, kun teet sitä usein. Se on kuin harjoitus. Mitä useammin puhut, sitä helpompaa se on. Yksi vinkkini on, yhdistä puhuminen asiaan, jonka teet muutenkin. Se on kätevää, koska et tarvitse lisäaikaa. Kun kokkaan sanon ääneen mitä teen, sanon vaikka, leikkaan vihanneksia, keitän vettä, teen nyt teetä, tai kävelyllä puhun itselleni ja kuvaan, mitä mä näen. Näin puhuminen on osa arkeani ja juuri se on tapa. Tämä on tosi hyvä oppimistapa. Eikä tarvitse aloittaa muista. Aloita ensin itsestäsi. Kyllä, se poistaa paljon painetta. Paine on suuri vihollinen oppimisessa. Jos ajattelet, minun pitää puhua hyvin, lukiudut. Lukiutua tarkoittaa, että mitään ei tule ulos. Pää on täynnä, mutta suu pysyy kiinni. Näin kävi minulle usein, varsinkin kun puhuin äidinkielisten kanssa. Mutta kun harjoittelin säännöllisesti kotona, lukot vähenivät. Tavat auttavat lukkoihin, koska sinun ei tarvitse taistella joka kerta. Teet vain. Moni kuulija ehkä ajattelee, mutta teen virheitä. Virheet kuuluvat asiaan. Virheet näyttävät, että puhut. Ja puhuminen on tavoite. Olen opetellut lauseen, virheet ovat sallittuja. Opetella tarkoittaa, teet jotain usein. Sitten se muuttuu normaaliksi. Tätä on puhuminen. Jos ymmärrät tätä podcastia, sinulla on jo perusta. Puuttuu enää tapa. Ja voit aloittaa sen tänään. Ihan oikeasti tänään. Yhdellä lauseella. Nyt tämä osa on rauhallisempi. Kyse ei ole suorituksesta, kyse on sinusta. Ja kyse on tavoista. Monet ajattelevat, minussa on vika, mutta usein vika ei ole ihmisessä. Se on tavassa. Tavat ovat asioita, joita teemme usein. Useimmiten ne tapahtuvat automaattisesti. Se tarkoittaa, emme ajattele niitä. Keho tekee ne itsestään. Siksi tavat ovat niin vahvoja, ja siksi niitä on joskus vaikea muuttaa. Tämä ajatus oli minulle tosi tärkeä. Pitkään ajattelin, olen vain tällainen, olen nopeasti stressaantunut, olen usein väsynyt, en rauhoitu, mutta myöhemmin ymmärsin, nämä ovat tapoja, eivät ominaisuuksia. Esimerkiksi iltaisin tartuin automaattisesti puhelimeen, en siksi, että olisin halunnut, vaan koska olin väsynyt, halusin rauhoittua. Rauhoittua tarkoittaa, pää on hiljainen. Monet huonot tavat auttavat meitä hetken. Aivan. Huonot tavat eivät usein ole virhe. Ne ovat yritys selvitä stressistä, tai paineesta, tai väsymyksestä. Siksi on tärkeää olla ystävällinen itselle, ei ankara. Hyvä kysymys on, milloin tapa tapahtuu? Illalla, työn jälkeen, aamulla. Kun sen tietää, ymmärtää itseään paremmin. Ja ymmärrys on ensimmäinen askel. Minulla se tapahtui usein illalla, aina samaan aikaan. Kun näin tämän, olin rauhallisempi itselleni. Lopetin taistelemisen. Aloin kysyä, mitä tarvitsen nyt? Tarvitsenko rauhaa? Tarvitsenko liikettä? Tarvitsenko tauon? Nämä kysymykset auttoivat minua. Muutos ei ala kuristaa. Se alkaa rehellisyydestä. Mitään ei tarvitse kieltää. Täytyy ymmärtää itseään. Sitten voi ottaa pieniä askeleita, hyvin pieniä askeleita.
Esimerkiksi 5 minuuttia rauhaa, tai käydä hetkeksi ulkona, tai hengittää syvään. Minua auttoi valita vain yksi asia. Ei monta, vain yksi. Esimerkiksi olla illalla 5 minuuttia hiljaa. Se oli mahdollista. Joskus se onnistui, joskus ei. Mutta se oli ok. Jos jokin ei onnistu, se ei ole virhe. Se on tietoa. Aivan. Tavat muuttuvat hitaasti. Toiston kautta ja kärsivällisyyden kautta. Jokainen pieni askel on tärkeä. Lopuksi haluamme kysyä sinulta jotain. Rehellisen kysymyksen. Mitä voisit tehdä tänään itsesi hyväksi? Ei huomenna, tänään. Kirjoita se ylös tai ajattele sitä tietoisesti. Pienet askeleet muuttavat paljon. Eikä sinun tarvitse olla täydellinen. Vain rehellinen. Mutta entä jos joku kokee takaiskuja? Ensin meidän täytyy selittää, mitä takaisku on. Takaisku tarkoittaa, että palaa vanhaan tapaan. Monet ajattelevat silloin, nyt kaikki on rikki. Mutta se ei ole totta. Takaiskut kuuluvat muutokseen. Ne eivät ole heikkouden merkki. Ne ovat osa matkaa. Kun tämän ymmärtää, moni asia helpottuu. Tämän oppiminen oli minulle tosi tärkeää. Ennen tunsin oloni huonoksi jokaisen takaiskun jälkeen. Ajattelin, en koskaan onnistu. Teen aina samaa uudestaan. Mutta nyt näen sen toisin. Nyt tiedän, takaiskut kertovat minulle jotakin. Ne kertovat, että olen väsynyt, tai ylikuormittunut, tai että odotan liikaa itseltäni. Sana ylikuormittunut on tässä tärkeä. Se tarkoittaa, se on liikaa. Aivan. Monet haluavat muuttaa liikaa liian nopeasti. He sanovat, tästä päivästä alkaen teen kaiken toisin. Mutta se ei usein toimi. Keho ja mieli tarvitsevat aikaa. Jos on ankara itselleen takaiskun jälkeen, se vaikeutuu. Jos on lempeä, se helpottuu. Lempeä tarkoittaa tässä ymmärtäväinen. Olen oppinut puhumaan itselleni toisin. Ei, miksi teit tämän taas, vaan okei, näin tapahtui. Mitä oli meneillään? Tämä kysymys on rauhallinen. Se ei syytä ja se auttaa. Tämä on todella tärkeä kohta. Tapa, jolla puhumme itsellemme, on tapa. Monilla on tapa olla kovia itseään kohtaan. Kyllä. Olin hyvin ankara itselleni. En sallinut juuri virheitä, mutta se ei auttanut minua. Se vain väsytti minua enemmän. Väsymys on iso tekijä. Kun olemme väsyneitä, tartumme nopeammin vanhoihin tapoihin. Se on normaalia. Keho hakee turvaa. Turva on tärkeä sana. Vanhat tavat tuntuvat turvallisilta, vaikka ne eivät ole hyviä. Aivan. Siksi takaisku ei ole epäonnistuminen. Se on merkki. Merkki tarkoittaa, jokin ei ole nyt hyvin. Esimerkiksi tarvitsen enemmän rauhaa tai tarvitsen vähemmän painetta. Tässä tulee tärkeä askel. Älä luovuta takaiskun jälkeen, Älä sano, nyt sillä ei ole väliä. vaan sano, aloitan taas pienesti. Todella pienesti. Esimerkiksi tee tänään vain yksi asia toisin. Ei kaikkea. Tein niin usein. Jos päivä oli huono, sanoin, huomenna otan vain pienen askeleen. Ja joskus tuo askel oli vain olla lempeä itselleni. Sekin on tapa. Olla lempeä itselleen. Haluamme antaa teille yhden yksinkertaisen lauseen vaikeille päiville. Lause on, tänään oli raskas, mutta jatkan silti. Jatkan silti tarkoittaa, jatkan eteenpäin.
Nyt alamme lähestyä jakson loppua. Haluamme lyhyesti kerrata, mistä tänään puhuimme. Kyse oli tavoista. Hyvistä ja huonoista tavoista. Sekä siitä, miksi teemme asioita, jotka eivät tee meille hyvää. Puhuimme siitä, että tavat ovat usein automaattisia. Ja että ne eivät kerro mitään ihmisarvostamme. Juuri niin. Puhuimme myös siitä, että muutos vaatii aikaa. Että pienet askeleet ovat tärkeitä. Ja että saa olla lempeä itselleen. Takaiskut kuuluvat mukaan. Ne eivät ole virhe, vaan osa matkaa. Pyysimme teitä pohtimaan omia tapojanne ja löytämään pienen askeleen itsellenne. Ei täydellinen, ei suuri, vaan rehellinen ja mahdollinen. Jos otat tänään mukaasi vain yhden asian, se on tämä. Tapoja voi oppia ja niitä voi myös muuttaa. Askel askeleelta. Kenenkään ei tarvitse saada kaikkea kerralla valmiiksi. Jokaisella on oma rytminsä ja se on täysin ok. Haluamme kiittää teitä. Kiitos, että kuuntelitte. Kiitos, että käytitte aikaanne, ehkä itseänne varten. Ja nyt haluamme vielä kysyä teiltä jotain. Mitä piditte tästä jaksosta? Oliko se teille hyödyllinen? Jäikö mieleenne jokin ajatus tai lause? Ja mistä aiheista toivoisitte seuraaviin jaksoihin? Lisää tavoista, arjesta, tunteista. Kirjoitakaa palautteenne rohkeasti kommentteihin. Luemme kaiken. Palautteenne auttaa meitä jatkamaan tätä podcastia. Kanavaltamme löydätte paljon muita jaksoja, eri aiheista, eri elämäntilanteisiin. Ehkä sieltäkin löytyy teille sopivaa. Kiitos kuuntelusta. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka pian.